Rien kanssa otetaan yhteen, niin tässä tulee tuo tilanne. Ai ihan spinnasta tuolta. Just joo, ai. Kova, nyt osui kovaa kyllä, mutta tuli sen verran vilossa kulmassa tuohon, että ei varmasti kuskille. Pieni tärähdys tuli tietenkin, mutta hän pystyi siihen hyvin vastaan. Se pysähtyi kuin seinään. Se pysähtyi kuin seinään. No niin. Niin se